kuulustelunauhat ja muuta sekoilua. Reformistudion tutkiva toimittaja ja emeriitta-aluevaltuutettu Tiina Keskimäki pistää viikonloppuisinkin Xään Suomen kovinta paljastusjournalismia. Retardistudion on pakko olla ajan hermolla ja tuottaa viikonloppulähetys, vaikka mieluummin olisin mennyt sieneen. Tiina kirjoittaa, että kunhan saa haltuunsa 3-tuntisen kuulustelutallenteensa, niin julkaisee tämän kaikkien kuultavaksi. Nauhassa hän väittää kertoneensa, kuinka muuan Heikki on häntä mukamas vainonnut vuodesta 2012 lähtien. Ja vimmattu Heikki on mennyt tekemään vielä viranomaisyhteistyötä. Aristoteleksen lisäksi julkaisuun on varmuuden vuoksi täkätty syyttäjälaitos ja Itä-Uudenmaan poliisilaitos. Kuinkas muutenkaan? Postauksen liitteenä on poliisin päätös, jonka mukaan kuulustelunauhoja ei luovuteta, vaan ne voi käydä poliisin luona kuuntelemassa. Perusteena päätökselle on muun muassa se, että kopio tallenteesta voisi joutua sellaisen käsiin, jolla ei ole mitään pidäkkeitä tallenteen julkaisemiseen. Tiina, hei, tuolla tarkoitetaan nimenomaan sinua ja ehkä vähän myös Panua. Teillä kummallakaan ei ole mitään pidäkkeitä olla julkaisematta sellaista, mitä ei saa julkaista. Tulee kyllä väistämättä mieleen, että kuinka aasi pitää ihmisen olla, jos meuhkaa, että kun saan tuon nauhan käsiin, niin julkaisen sen ja samalla julkaisee poliisin päätöksen, jossa sanotaan selvästi, että sitä ei luovuteta. Ja tuohon uhoamiseen täkätään vielä poliisi. Aktiivinen höpötoimittelijamme julkaisi myös hänet tuominneen käräjätuomarin sähköpostin, jossa todetaan, että hänelle ei toimiteta käräjäoikeuden sisäisiä viestejä. Eikä myöskään käräjäoikeuden ja syyttäjän välisiä viestejä. Perään asiaan kuuluvat pykälät. Tästä syystä Tiinuli kokee, että on erittäin haastavaa selvittää tätä asiaa, kun tuomio junailtiin poliisin, syyttäjän, tuomioistuimen ja Heikin välillä Tiinan selän takana. No ei saatana junailtu. Sinä itse junailit tuomion itsellesi, kun pakkomielteisesti vainosit Heikkiä vuosikaudet. Ja ohessa kerjäsit luvattomasti 30 donaa rahaa. Mene Tiina itseesi ja pysy siellä. No kun et kuitenkaan niin tee, niin menet vankilaan. Kiitoksia jälleen kuulijoille ja palataan aiheeseen, kun syytä ilmenee ja ilmeneehän sitä.